Hirvee. Juoma tehty se täällä olisi Somersby Blue Berry Sparkling Cider. Elikkä niin mutsiskaamakuista siiteriä pitäisi olla. No kyllä siinä vähän mutsiskaa tuoksahtelee. Kokeillaan sitten, niin maistuuko. Tekipäs hypö. No joo, kyllä tuossa. Eikö saisi vähän enemmän olla tuota mutsiskaa makua? Tässä enemmän tulee tämmönen perinteinen siiteri. Siiteri, omina viinimäinen siiterimaku tulee enemmän läpi. Tämä aika tämmönen perus, että ei tuo mikään maata myllistävä ole, niin annetaan sille arvosanaksi 2,5/5. Kyllä tuota nyt juo enemmän kuin selkää saa ottaa. Noin, mukavat päivät kaikille. Se on morjes.